tota, Sveitsi on varsin hyvä jalkapallomaa tällä hetkellä, että Itävalta on normaali, että siinä on ollut ehkä painoarvoa tällä sveitsiläisellä menestyksellä viime aikoina. Tietysti Sveitsi ei ole järjestänyt vuoden 5-4 jälkeen mitään. UEFA-FIFA-päämajat on myös täällä, että ehkä saattaa olla osa sitäkin. Maailman antidoping-toimisto WADA on löytänyt puutteita Salt Lake Cityn olympialaisten doping-testauksesta. Kisojen kaikki kestävyyslajien edustajat oli tarkoitus testata ennen kisoja, mutta WADAn raportin mukaan monet urheilijat ovat pystyneet välttämään testit. Useat mitalistitkin selvisivät ilman EPO-testiä. Jääkiekon SM-liigassa neljänneksi kivunut Blues ja liigan kakkonen HPK eivät saaneet selvää toisistaan Espoossa. Avausmaalin nähtiin jo kolmannella peliminuutilla, kun kotijoukkueen Jiri Vikokal heilutti maaliverkkoa. HPK tuli toiseen erään vahvana, sillä Erkki Rajamäki tasoitti alkuminuuteilla. Blues yllätti alivoimalla. Kari Kalto vei kotijoukkueen 2-1 johtoon. HPK ei suostunut jäämään ottelussa pisteitä ja Antti Miettinen tasoittikin 2-2, joka jäi ottelun loppulukemiksi. Illan tasaisella kierroksella Porin Ässien 35-vuotisjuhlaottelussa HIFK oli tyly kuokkavieras. Täydet pisteet ottivat tänään pelikansia JYP. Lahtelaisten vuokramies Toni Mäkiaho sai kaivatun onnistumisen. HPK on 3 pisteen päässä sarjakärki jokereista. Etiopian pienisuurimies Haile Gebrselassie juoksi maantiekympillä epävirallisen maailmanennätyksen 27.02. Kympin kaksinkertainen olympiavoittaja jätti muut 6,5 kilometrin jälkeen ja alitti entisen ennätyksen 9 sekunnilla. Dohan rahakisan voitto tiesi Gebrselassielle $1,000,000 rahapalkintoa, eli $100,000 kilometrikorvausta. Tässä oli Vilkkaan urheiluutispäivän paketti. Nyt mukavaa illan jatkoa. Jereltä vielä terveiset täältä Nelosen Uumenista. Nelosen elo jatkuu nyt törkytorstain Annin parissa aina tuonne varttia yli puolen yön puikoissa Extreme Dudesonit. Ja kotonahan näitä temppuja ei pidä lähteä tekemään. Nämä törky Annissa esiintyvät miekkoset ovat Extreme lajien taitajia, joten jättäkää temppuilu heille. Ja itse törky Annista lisää kohta. Haluatko säilyttää yllätyksen? Kun hankit nyt Telialta Nokia 350 puhelimen, joka sisältää monta mukavaa peliä, voit tuoda meille Nokia 330 vaihtopuhelimen joulun jälkeen ja saat hyvitykseksi reilusti selviä seteleitä. Eikä tässä kaikki. Kysy reilua puheaikatarjousta. Anna uskomaton joululahja. Uusi Guinnessin ennätysten kirja. 1790. Suomalaisesta. Ota tuplat. Saat 2 lehteä 1 hinnalla. Koti-PC, pelit ja mikrobitti. Siis 2 lehteä 1 hinnalla. Nyt lehtipisteissä. Hae omasi. Haloo. Haloo. Onko Unto Koskinen itse? Puhelimessa. Jaa, kiva. Olisiko hetki aikaa? Itse asiassa on. Sehän on hieno homma. Kerropa lisää. Juu, kerron oikein mielelläni. Eli Telia Prepaid liittymällä saat bonuspuheaikaa vastaanotetuista puheluista. Sitten tällainen hedelmäveitsisarja. Nyt R-kioskilta 2 liittymää 1 hinnalla. Kaiken lisäksi lähellä. Fun with Super Mario Sunshine. Mystery with eternal darkness. Excitement with Star Fox Adventures. Only for Nintendo GameCube. Nyt 2 pelit lehteä 1 hinnalla. Lehtipisteissä. Umtium, umtium, um. Kuinka paljon mahtuu pieneen hiaseen? Noni, se on valmis. Ostaja naura, Jope Ruoran suu työnnä kännykkä hanuriin. Automaatti 020200. Puheohjattava numerohaku. Sano kyllä tai ei. Here we go!
Bantai, bantai, bantai. Bantai! You're a sick bitch! Ai! Se on taas heippä hei. No terve. Tuli vähän Tampereella asetta. No kyllä pitää ottaa uudestaan. Terve. Moi. Joo, täällä taas niin joulutunnelmas, vaikka ei olekaan vielä mitään joulukoristeita, mutta pikkuhiljaa rupeaa lähestymään tuo joulu ja kuuset on varastettu ja valmiiksi. Vähän niin kuin kädet syyhyä, että kuinka paljon mä taas saan lahjoa, kun mä oon ollut niin kiltti. Niin, mäkään ymmärrän tätä kuusen varastoa. Meillä on paljon monta hehtaaria mettää omaa maata ja silti pitää naapurin mettästä hakea. Ei niin kuin sillä lailla, että huonosti olisi hoidettu, mutta... Sano nyt tuohon sitten jotakin. Mutta katso, se on aina vihreän päällä tuolla naapurin puolella. Oh. Ristusnotta oli vihriä tuolla Venäjälläkin, kun ne aili tuossa Kamboorävissä ympärinsä siellä. Tämä on jatkoa viime viikolle, tulee tsäkässä se viimeinen osa Kamboorävistä. Ja nyt mä oon niin sekas itäkin, että mä taidan mennä mettään varastaa uudenkin kuusen. Jatka siitä. Niin, eli nyt toi jatkoa viime viikossa se Kamboorälli tulee nyt Suomeen. Kurvailevat tuossa Esplanaadilla. Joo, se on tuolla Helsingissä isolla kirkolla. Mutta ettei me tässä turhaan lätistäisi, niin nyt lähdetään katsomaan, niin näette sitten itse. Warning. The following show features stunts performed either